Jokainen meistä on joskus keskellä päivää avannut television ja siellä on pyörinyt tämmönen visailuohjelma, missä voi voittaa rahaa ja mokkalasta. Mitä tapahtuu, jos tämmöiseen ohjelmaan soittaa? Kuka ylipäätänsä soittaa näihin ohjelmiin? Voiko niistä oikeasti voittaa? Tänään me tieteen nimissä selvitämme tämän mysteerin. Ja siis tähän väliin, mä en missään nimessä suosittele soittamaan tämmöisiin ohjelmiin ja ylipäätänsä en kannusta teitä uhkapelaamaan. Tää on täysin tehty sen takia, että mä oon utelias. Siirrytään kotisohvalle. Ihan muutaman sekuntin päästä pitäisi lähteä käyntiin Onnen Arpa-niminen ohjelma. Mä tuun soittamaan siihen ohjelmaan niin monta kertaa, että mä voitan sieltä rahaa. Hei, nyt se alkaa! Onnen Arpa. Onnen Arpa on hyväntekeväisyysarpajaiset. Oi, hyväntekeväisyys. No niin, oikein hyvä tiistai. Oi, sinun koira. Tervetuloa mukaan. Oi. Onnen Arpa-lähetys voi pian alkaa. Minä, Janne, ja täällä on mulla mukana Maija. Mutta ennen kuin lähdetään pelaamaan pelejä, käydään katsomassa video. Aika siistiä, että tuotot menee tästä johonkin hyväntekeväisyyteen. Tää tuli mulle ihan yllätyksenä. 20 000 euroa voi voittaa lahjakortteina. Vitsi, jos sais 20 tonnia lahjakorttina, niin mihin kauppaan te ottaisitte se? Mä ottaisin ainakin Subwayin. Löydä yksi suomalainen kaupunki. Mikä kaupunki sisältää kirjaimet E-K-I-M? Se on väärinpäin Mike ja Eki. Eki M. Mä tunnen yhden Ekin, jonka sukunimi alkaa M-llä. Musta sen Eki, terveisiä. Oh, mieti. Okei. Nyt se tuli. Se on Kemi. Eli nyt mun pitää soittaa, mutta jos mä soitan, niin mä voin voittaa 20 euron lahjakortin. Ja soitto maksaa 5 euroa. Sonks. Ui, siellä joku soittaa jo, mä mokasin! Arvostanut henkilö linjalla. Huomenta päivää, kuka siellä? No huomenta päivää, Eeva-Liisa täällä. Eeva-Liisa, vie mun kuuluu? Rahat. Kiitos oikein, hyvää kuuluu tässä. Vähän paperihommia tehnyt ja... No niin, paperihommia, kuulostaa lahjakorttihommia kuulostaa enemmän. Mikäs kaupunki tuo nyt sit mahtaa olla? No kaipa se on Kemi. Kyllä se on Kemi, just näin. Okei. Mä mietin, että onks järkeä soittaa alussa, koska mä ajattelin, että eihän siinä ole mitään järkeä, että ohjelmassa jaetaan saman tien pääpottia. Sitten ohjelma vaan loppuu. Mutta okei, saman tien lähtee rahaa likoon, jotta ei muuta kuin löydä yksi suomalainen kaupunki. Nyt on vähän vaikeampi muuten. Haolein. Onko sulla jotain? Haolein. No Heinola. Onko Heinola? Okei, kiitti. Hei, nyt mä keksin, se on Heinola. Nopee. 0600 mun kädet tärisee. Toi musiikki tekee jotenkin tästä paljon dramaattisemman. Tervetuloa arpajaisiin. Arpa on annettu. Tällä puhelulla ei mika voittoa. Soita uudelleen. Ei nyt siellä... Taas joku soi. Halo, kuka siellä? Seija. Heippa Seija, mitä kuuluu? Seija. Kiitos, hyvä. Se olisiko mennyt kaupunkipeli tänään, niin mikäs tuo nyt sitten mahtaa olla? Heinola. No kyllähän se Seija tietää tämän. Come on, ei me voida hävitä Seijalle. Hyvä. Ja musiikkisen jatkuu. 20 Seijalle. Ja... Miten käy? Ilka, mikä on? Päivää. Pistämme teidät suoraan lähetykseen. Yes, kiitos. Haloo, täällä soittelee Roni, terve. Moikka Roni, hei aika nopsaa nyt tuli, mutta ehkä sä löydät nää kolme kaupunkia. Kolme kaupunkia? No mulla on semmonen tilanne, että mulla näkyy vaan kaksi tällä hetkellä screenissä, että tota... Voi sä oot niin kaukana, voi harmi paikka, otella vähän aikaa, että saat ne näkyville, kun täällä on yksi, kaksi ja kolme on täällä näkösällä. Raumahan toi keskimmäinen saman tien on. Rauma, joo. Tornio. Ja vielä yksi. Ja... Vantaa! Vantaa! Yes! Come on! Yes! Me tehtiin se! Vitsi oikeesti pulssi nousi, mitä ihmettä! 40 euron lahjakortti! Ja meni vaan 20 euroa, oikeesti tää on helppoa rahaa. Mut siis, mikä tilanne? Yhtäkkiä se on silleen, että mitkäs nää kolme sanaa on? Ja mun ruudus näkyy kaksi sanaa. Herranjestas. No nyt kun pääs voittamisen makuun, niin ei muuta kuin puhelin kaunisen käteen ja jatketaan. Mitä tapahtuu? Soitto tuli. Halo? Onnen Arpa-ohjelmasta, hyvää päivää. Päivä. Yhdistämme teidät suoraan lähetykseen. Everybody stay calm! What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! No niin, nyt tulee arvonostanut henkilö linjalle. Halota, kuka siellä? Moikka, Roni taas täällä. Tervetuloa, wautsi, pääsit taas mukaan, hienoa. Hei, nyt on taas kolme tässä kaupunkia, mitkä ne ovat? No ainakin keskimmäinen on Parkano. Juu, se on totta, mikä sitten? Vitsi, kyllä sä oot aika vaikeita tällä kertaa laittanut mulle. Niin, tää on nyt vähän semmosia, mikä toi ylhäällä vois olla. Mä otan sen verran, se alkaa S:llä. Eli S niin kuin somero. Ai
Ja sitten tää viimeinen. Ei vitsi vielä, viimeinen. Säkö näitä keksit? Nää on ihan mahottomia. Tulee Eurovisio mieleen. Eiks tulki? Euroviisut, joo. Ai. Vielä pitää saada tähän oikein vastaan. Sitten nopeesti. Kolme kerrotaan korvaani. Kolme hetkeä on aikaa miettiä. Siis joo. Ei mä kyllä keksi tällä kertaa. Yksi, heitä joku vastaus. Orivesi. Onko se? Orivesi. Katsotaan. Hei! Aivan mahtavaa! Yes! Okei, nyt pieni. Tää menee ihan liian vauhdikkaasti tää touhu. Mä en yhtään tajunnut, että tää on tällaista. Okei, tilanne on siis se, että mä oon voittanut nyt 80€ lahjakortteina. Kun mä soitan tuohon puheluun, niin mä ajattelin, että se homma menisi niin, että mulle tulee ensin joku karsintakysymys siellä. Ja sit jos mä vastaan siihen jotenkin nopeiten oikein, niin sit mulle soitetaan tosta ohjelmasta. Mutta niin ei käynyt, vaan ne vaan silleen, okei, soitetaan tolle tyypille, kun se soittelee tänne koko ajan. Nyt tuolla on 5 kaupunkia, mitkä pitäisi laittaa oikeaan järjestykseen. Niin Turku, Porvoo, Tampere, Kokkola, Rovaniemi, minun niin puhelin kaunisen käteen ja mennään taas. Tällä arvolla ei pika voittoa. Pitsi. Soita uudelleen ja voit voittaa jonkin tuhansista voitoista. Mitä mä nyt tässä ei muuta kuin uudestaan soittokai sitten. Tervetuloa arpajaisiin. Tällä puhelulla ei pika voittoa. Voit yrittää uudelleen. Oi vitsi, kun sä on niin positiivinen. Tervetuloa arpajaisiin. PlayStation 5. Tällä puhelulla ei pika voittoa. Tervetuloa arpajaisiin. Tällä puhelulla ei pika voittoa. Tervetuloa arpajaisiin. Tällä puhelulla ei pika voittoa. No niin, Tatu, päästä mut puheluun. Mä en tiedä, onko ton nimi Tatu, mutta se näyttää Tatulta. Eikö se ole ihan Tatun näköinen? Tatu tai Tuomas. Ilman lasia ei Tuomas. Lasienkaan Tatu. Okei, nyt kun nämä summat selvästi kasvaa, niin soittotahti myös hidastuu. Nostaa potkii vielä 200. Joku Stormtrooperia mun taustalla. Se on ikävä, kun tulee vääriä vastauksia. Niitähän me ei täällä haluta kuulla. Jep. Onneksi mulle ei tosiaan asia. Euroviisut. Mut se olikin orivesi. Eurovisio on mieleen. Eiks tulki? Euroviisut, joo. Mä oon nyt soittanut 6 kertaa sen jälkeen, kun tuli nämä 5 kaupunkia. Eli yhteensä mulla on mennyt siis 45€. Eli mä oon sen yhden lahjakortin jo hävinnyt. Nyt pitää kyllä oikeesti siirtyä tiedon puolelle. Essentials of Business Statistics. Tässä kerrotaan niinku todennäköisyydet, että kuinka monella soitolla pääsee puheluun Tatulle. Tää on ihan tiedet. Tän jälkeen kyllä kellään suomalaiselle enää reumaa. Reuma has been cured by Ronnie Bach. Arpa on annettu. Onnea! Voitit Ruutu+ katseluoikeuden. Arvo 19€. Come on! Mä voitin Ruutu+:aa 2 kuukautta. Tuli tommonen tekstiviesti. Onnea! Voitit onnen arvasta. http://... Tätä varmaan katsi kertoo. Tollahan kattoo ensi kauden temppareita ilmoitteeks. No, nyt varmaan voi ottaa pienen breikin. Ihan vaan yleistä kotiilmapiiriä kohottaakseen siivota noin popcorn-sotkut. 5 viimeistä hetkeä saada tämä oikea vastaus. Vuosien saatossa ihmiskunta on keksinyt tunnit, minuutit, päivät, mutta Tatu on keksinyt vielä siihen lisäksi hetket. Kauan kestää yksi hetki. Sen tietää vaan Tatu. Tutkittuamme kymmeniä tunteja Tatun lähetyksiä. Seuraava slaidi. Statistiikkamme analyysin mukaan yksi hetki kestää keskimäärin niin kauan, kun Tatu päättää sen kestävän. Olet muutaman arvan ehkä nyt ostanut. Muutaman arvan? Tatu, mä oon ostanut joku 30 arvaa. Ja nyt sieltä tulee arvan ostanut henkilö linjalle. Ei! Haloo, kuka siellä? Timo, hei. Moikka. Pitsi, Timo, mitä Timo kumpi? Ei muuten varmaan soittanut yhtä useasti kuin minä. Tampere. Sano väärin. Kokkola, Rovaniemi. Ei! Arva, mitä? Se meni just oikein. Mitä mä tein väärin? Miten mä epäonnistuin? Mä haluan saada nyt kaupunki, joka alkaa H-kirjaimella. Tatu, mä tiiän tää sun kikkailu. Sä laitat siihen H, sit jengi on silleen, mä tiiän, Helsinki. Sit se onkin Hämeenlinna. Ei se olekaan Hämeenlinna, vaan se on Hamina. Joko nyt siellä joku soi? Mä henkilölinjalle. Halo, kuka siellä? Minna. Heippa Minna, mitä sulle kuuluu tänään? No kiitos, hyvä. Kaupunki H-kirjaimella? No, Helsinki. Helsinki, no niin. Se oli Helsinki. Helsinki, kyllä. Siis riittääkö mikä tahansa kaupunki? Arpa on annettu. Tällä arvolla ei pika voittaa. Joo, mä haluan ajomaan. Hei, soitto. Halo. Onnen ohjelmasta, hyvää päivää. Päivä. Pistämme teidät suoraan lähetykseen. Yes. Meillä on arvan ostanut henkilölinjalla. Haloo, kuka siellä? Terve, Roni täällä soittelee taas. Moikka, Roni. Tervetuloa. Ihana, kun oot mukana. Jep, ihana olla mukana.
Nyt kuules, Helsinki-Hamina on kuultu, mikä sulla kertoo? No mä sanoisin Hämeenlinna. No Hämeenlinna on loistava vastaus, kyllä Roni. Yes. Hämeenlinna. Olisiko nyt tää Ronin kolmas voittoko tänään nyt? Wautsi vau. Eihän nyt voi päästä tämmöset saman tien toista kertaa. Ei mun kansi nyt soittaa. Nyt otetaan nimenomaan oppi tästä kirjasta. The Law of Success. Jos pääset ohjelmaan, älä soita heti perään. He eivät voi päästä sinua kahdesti putkeen ohjelmaan, koska se antaisi vaikutelman, että mulle soitetaan. Haloo, voi pojat, kyllä on onnenpäivät. Se on Roni täällä taas. Hei, ja mahtavaa. Sulla on kyllä onnenpäivä tosiaankin menossa. Nyt hei, mä kaipaan sulta taas uuden kaupungin. No, lisätään siihen listaa Hyvinkää. Hyvinkää on hyvä vastaus. Hyvä, Roni, yes. Hyvin kävi. Mä voitin 40 euroa. Mitä tää tapahtuu? En nyt kolmatta kertaa voi vaan putkeen päästä. No ihan sama soin. Mä oon nyt niin paljon plussalla. Stop it. Get some help. Tervetuloa arpajaisiin. Se mä oon ihan liian haipees. Mun on pakko nyt jotenkin vähän rauhoittua. Tervetuloa arpajaisiin. Voittoja on tuhansia. Oi. Halo. Onnen arpa-ohjelmasta, hyvää päivää. Päivää. Pystymme teidät suoraan lähetykseen. Yes. Haloo, kuka siellä? Haloo, jätä halloo, romppa täällä taas. Ei oo totta. Vautsi vau, sä oot kyllä ihan huippupelaaja tänään. Nyt tarvi saada vielä yksi kaupunki. Kyllä aika pitkä lista alkaa olla jo, mutta kyllä Anoppila tuolta puuttuu, nimittäin Haapavesi. Oo, Haapavesi. Hyvä, Roni. Se lähtee tänne näin. Haapavesi, jeps. Tässä vaiheessa oikeasti mä oon puhunut tähän ohjelmaan enemmän kuin toi Tatu. Roni on ollut kyllä tänään ihan huikee pelaaja. Lopeta, Tatu, mä en kestä. Mäkin sulla. Jos haluat lähteä joskus frisbeegolfaan, Tatu, niin pistä koodi. Paljon saa, jos pääsen puheluun ja sanoin, että onko se puuhöylä? No ihan pakko tehdä. Ei ole puuhöylä. No haista p***tu sit. Voinko mä jotenkin sanoa tonne puuhöylä? Oisinko mä niinku sanoa jotenkin, että oi vitsi, aivot käy kuin puuhöylä. Droppailla tommosia sanoja sinne. Joo. Okei, nyt ne selvästi vähän hidastaa taas, nostaa pottia. Just on jaettu hirveästi rahaa, niin katsojat on silleen, että okei, tässä nyt jaetaan rahaa, mutta nyt... Oho! Kuinka saavuttaa taloudellinen riippumattomuus? Joko siellä mietitään sitä oikea vastausta? Huittinen. Tervetuloa arpajaisiin. Tällä puhelulla ei pikavoittoa. Kuka tulee kertomaan tämän oikean vastauksen? Jos se on taas Irma, niin tää menee henkilökohtaiseksi. Mä täällä kairaan kaikki noin pikkusummat. Sitten tulee Irma ja vie aina kirsikan kakun. Nyt siinä lukee jo hui. Come on. Okei, nyt mä pidän tauon. Nyt viedään tää puhelin jonnekin. Mä en enää soita. 5 sekuntia myöhemmin. Tervetuloa arpajaisiin. Päästä mut puheluun! Tällä puhelulla ei pikavoittoa. Voit yrittää uudelleen. Minä yritän. Herrojestas, yhtäkkiä meni 10. ja 9. hetki. Niin kun... Ja ollaan jo 7. hetkessä. Tuleeko tämän videon jälkeen Wikipediaa, että Roni esiintynyt ohjelmissa BB VIP, suurmestari, onnenarpa, Roni Back, soittaja. Mä soitan varmuuden vuoksi yhden. Arpa on annettu. Soita uudelleen ja voit voittaa. Hei. Defused. Bam defused. Kaupunki alkaa H-kirjaimella. Alkaa vihlo päässä. No mä kuvittelen sen DJn tuolla taustalla. Se on 300 euroa tarjolla tämmöisestä vastauksesta. Antella kun jollain eläkeläisellä on vähän huonompi kuulo ja laittaa volumet täysille ja naapurit ne miettii, että mitä ihme toisen maailmansodan dokumentti se sieltä olisi kattoo. Arottaa mitään. No. Vielä on yksi kaupunki jäljellä. Hei, tehdäänkö sille, että... Haapajärvi. Hoola alkaa. Mä tiesin, että se on vielä jäljellä. Vielä yksi kaupunki. On olemassa vielä yksi. Jo tuttuun tapaan Tatu, oikealta nimeltään Janne, nosti voittopottia seuraavat parikymmentä minuuttia, kunnes... Tiistai-tonni on nyt sitten esillä. Hyvät naiset ja herrat, 3 viimeistä hetkeä jäljellä. Tiistai-tonni tarjolla, lähetystä jäljellä noin 7 minuuttia. Lähestymme H-hetkeä. Ohjelma päättyy, grafiikka tuotu esiin. Mä en enää tiedä, kuinka monta kertaa mä oon soittanut tonne. Mä en myöskään tiedä, kuinka paljon mä oon voittanut tuolta. Mut nyt kummallakaan niistä ei ole merkitystä. Nimittäin tonne on ainoa kohde. Älä soita. Sä oot soittanut ihan tarpeeksi. Älä mene sinne numerovarikkoon. Kuus. Lopeta.
valmiiksi jo, että mitä tekee 2. tällä rahasummalla, jos älä tee sitä! No, sitä voi miettiä ihan... Mä en hallitse mun peukaloa! Arpa on annettu. Tällä arvolla ei pikavoittoa. Kuinka asentaa lapsilukko puhelimeen? Minuutti lähetystä jäljellä. Se soita nyt pitäisi väitellä lähteä. No niin. Arvo nostanut henkilölinjalla. Halo, halo, kuka siellä? Taisto. Heippa Taisto, mikä on sun vastaus? Haapajärvi. No sehän meni just niin kuin pitääkin. Kyllä se on Haapajärvi. Ja hei, se on 1 000 euroa. Onneksi olkoon. No kiitos vaan. Ja ei muuta, mitä tuntuu nyt sitten, kun on voittaja? No, annahan se tuntuu aika mukavalta. No sepä. Ai, no se tuntuu aika mukavalta. Mä olisin sanonut noin. Vitsi. Ei siinä mitään. Huomenna uudestaan. No nyt tää sanoi, että asteikko oli 90, mä oon pettynyt. Mun laskujen mukaan mulla meni 130 euroa näihin soittoihin. Mä en ihan varma, että kuinka paljon mä tienasin. Se tulee vaikka tohon noin. Jee, pääsin plussalle. Ei, en jään plussalle. Käytetään jompikumpi noista sitten. Pakko sanoa, että elämäni hurjimmat 2 tuntia tuli just vietettyä telkkarin ääressä. Nyt pitää vaan päättää, että mitä ostais niillä lahjakorteilla. Saman tien telkkarista kato. Tommonen olisi hyvä. No, tuossa on numerokin, mihin pystyt saman tien soittamaan ja hankkiin. Jes, ei muuta kuin ensi videossa testaillaan tuommoista sohvapolkulaitetta. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. 3 seuraajaa on laittanut viestin, että hei Roni, olitko se, joka soitti monta kertaa tonnella sen live onnenarpaan hyvällä menestyksellä?